Morjesta! Ollaan päästy nyt radalle testaamaan ja saatiin semmonen perustaso ajettua, eli saadaan tommonen karvan vajaa metrin liike mitattuna täältä etukelkalta kiskon päätyyn. Ilman siis mitään suulaitteita. Aseenahan on siis, Harri voi kertoa siitä enemmän. Joo, eli aseena on 6-puolikas Creedmoor, tikka T3. Ei oo mitään ihan järkyttäviä painoja tossa. ACC-tukki ja muutat siinä kuitenkin, oisko ehkä joku 8 kiloa painoa. Paksu piippu. Joo. Ja pitkä sellainen. Mutta tämmönen sanotaan, että aika hyvä niinku välimaasto siitä tikka Ace Targetista sit sinne rakennettuun PRS-kivääriin, mikä on sit sen joku 11 kiloa tai 10, niin siitä puolesta välistä suunnilleen. Joo. Lähdetään testaamaan. Meillä on muutama eri jarru tänään, eli meillä on Ymiri. Joo. Meillä on Botnia. Sitten meillä on 3- ja 4-porttiset EH. Niistä laitetaan lisätietoa tuohon videon kuvaukseen. Ja sitten meillä on sen lisäksi Nordarmsin 10-arskan niinku jarru, semmonen vähän parrettijarrun näköinen. Niin, näihinkin varmasti saadaan tässä eroja aikaiseksi ja katsotaan mitä käy. Tää on aika mielenkiintoista. Tässä ollaan niinku sekä me että te kaikki uuden äärellä. Kyllä. Joo, ja paukkuna tosiaan toi Sako Range. Onko se 9,3 grammanen? Ihan tehdaspaukku. Joo. Niin, sillä tullaan ampua kaikki nämä testit. Tällä samalla setupilla. Kyllä. Jes, ei muuta kuin ruvetaan paukuttaa. Mä toimin tässä mittaajana ja kirjurina ja Harri toimii sitten ampujana. Joo. Ja mittaa. $990. Ja tässä on nyt huomattavaa se, että nämä mitat ei suoraan korreloi nyt sit. Elikkä siellä on se lähtöpiste on 1402 milliä ja 990 niin puhutaan semmosesta reilun 400 millin liikkeestä ja ilman jarrua puhutaan metrin liikkeestä. Jep. Yes. Ammutaan 3 laukausta ja niistä sitten keskiarvo. Lähtee. Yep. 983. Noniin, nää oli aika tasas. Sitten ei muuta kuin Jarru vaihtoa. lipasta irti ja jarru vaihtoa. No niin, ja seuraavaksi sitten päästään ampumaan tätä Nordarmsin 10-arskan jarrua. Katsotaan minkälaisia eroja saadaan Ymirin kanssa. Eli mitä pidempi mittatulos nyt on, niin sen tehokkaammin se jarru toimii. Kyllä. Ja ootko valmis? Valmis. Lähtee. $1011. Noniin. Se. Marginaalisesti oli Nordarmsi Ymiriä tehokkaampi. Kyllä. Eli näiden EH-jarrujen kanssa tarttis simmilevysarja olla. Huomattavaa on nyt se, että näistä jarruista Botnia on max 7 millisellä, Ymiri on 6,5 millinen ja kaikki loput on 30 kaliberisia. Mutta sen verran mitä ollaan niinku testejä nähty ulkomailta, niin sillä ei pitäisi olla niinku 6,5 millisessä Creedmoorissa mitään merkitystä, onko se 30 vai 6,5 Niin. se reikä. Eli se rekyylin poisto toimii yhtä lailla. Se ruutikaasu purkaantuu kuitenkin sieltä piipusta niin kuin hyvin äkkiä sivuille, että semmoista suurta väliä ei oo. Mä pomppaan toiselle puolelle. Yes. Eli nyt seuraavana on toi 3-porttinen EH. Ja lähtee. $884. 184.
Sitten seuraavana meillä tulee tää neliporttinen EH, eli muuta eroa ei ole kuin se, että täällä on yksi portti lisää. Tää on nyt mielenkiintoista nähdä, kuinka paljon se syö lisää tätä rekyyliä. Se, että toi ymirihän nyt on huomattava, että se on alumiinijarru, ei paina yhtään mitään. Nordarmsi on ruostumattomasta teräksestä tehty. Näillä on selkeästi painoeroa. Elikkä painohan vastustaa rekyyliä, niin en tiedä voiko näin pieni painoero tehdä, mutta teoriassa voisi tehdä vähän rekyylieroa siihen kaveriksi. Yes. Ei muuta kuin lähtee. Yhdeksän, 2, 6. Yes. Oli selkeästi ero EHC:n. Ei pärjännyt ihan vielä ymirille. Lasketaan prosentit auki näistä sitten videoon. Jep. Sitten meillä olisi vielä Botnia. No niin. Elikkä Botnia maksijarru ja 7 millin reikä. Joo, ja painaa 3 kiloa. Joo, olisiko se joku 4,5 grammaa taitaa olla. Kyseessähän on siis markkinoiden parhain jarru. Väitetysti ainakin. Niin, väitetysti ainakin. Ja onko se jossain testeissä? minä olen ton maksanut, niin voin sanoa, että kyllä se on paras. Rekyylin poisto pitäisi olla tosi hyvä ja se on siitä kiva, että ampuja jää semmoseen niinku kiilaan, ettei sillä ole painetta ampujalle. Esimerkiksi näin niinku vieressä seisovana tässä suoraan porttien suunnassa, niin aivan hirveä. Yes. Ja lähtee. Oho. Tuhat 76. Oliko se siinä? Se oli siinä. Se on tosi epämiellyttävä jarru olla niinku missään lähes. Tuntuiko ero? Hyvältä. On mielenkiintoista, kun räpsähtää silmät, niin ei kerkeä nähdä missä se käy. Mutta kun silmät on auki, niin keskiristikko on vittu paikalla. Niin. Mutta nyt on mielenkiintoista kyllä nähdä toi. No niin.